No niin, tänään ollaan sitten lähdössä haukihommiin. Meillä on tuolla ahkio täynnä rojua, vähän ismeten hommia. Ensimmäinen kuitenkin semmonen steppi tämän päivän kalastuksissa on se, että 1 pitää selviytyä jäälle asti, se on vähän patikkaa vielä eessä. 2 meidän pitää onkia täkykalat. Sitä varten meillä on tuossa vähän morrikalustoa mukana ja koitetaan jokunen särki saada tonne, että saataisiin sitten ooto-ongetkin pyytämään. Ekstra jännitystähän tähän tuo tietysti myös se, että ollaan aika pitkällä keväässä tuntematon järvi, missä todennäköisesti on vähän lähteitä kanssa, niin ei ihan varsinaisesti tiedä, mitkä paikat on heikkoja jäässä ja mitkä ei. Vai kestääkö kaikki. Mutta se selviää tänään. Pysy mukana. Kauheasti rajua. Joo, tarvittaisi isompi ahkio tai mielellään toinen. Missä se naru menee? No alimmaisen naru. Siis tämä ahkio on vetonaru. Sitä en tiedä missä se menee. No se on kaikkien ramuja. Jaa, siinä kato ihan polku lähtee. No hyvä. Niin tässä on nyt niinku tommonen ranta. Vähän niinku rantaläntti. Se on potentiaali, että se pikkusen virta, niin siinä kannattaa varmaan ekatereet kuitenkin tehdä tuossa hyvin pian. Katsotaan, että mikä se jäätilanne on. Moottoritalkkaudus. Niin menee. On täällä jäätä jättä. Kato, ahvenen saat heti. Hetkonen. Siitä saadaan eka täkykala. Tuleeko eka täkykala sieltä? Kyllä. Hyvä. 5 sekuntia kerkes on. Noniin. Paremmin puutteessa, niin jos me ei tästä nyt ruveta särkeä saamaan, niin me laitetaan sinne alkuun sitä mitä saadaan ja koitetaan sitten vaikka upgradea ne särkeiden syötit myöhemmin. Että Joo. kyllä ahven kuitenkin pyytää haukea paremmin kuin tyhjä koukku. Noin. Ja noin. Siinä olisi nyt sitten niinku periaatteessa eka vapaa pyytämässä. Vois varmaan samaa tietä tehdä pari lisää. Niin, kannattaa sitten voidaan muorilla kiertää niitä. Pojat jäi pilkkiin tonne, mistä aloitettiin tai mistä tultiin jäälle, ja mä lähdin Kairen kanssa sitten tänne tekemään vaan reikiä ja aina pilkin hetken ja vaihdin paikkaa ja koitan etsiä täältä niitä täkykalaparvia. Parvia morrilla. Mä en oikein tiedä mitä noi pojat tullut duunat, että onko ne saanut kaloja sieltä vai eikö. Eikö, mutta aika hiljasta täällä on ainakin ollut, että ei oo tullut vielä särjen särkkiä kyllä tähän mennessä. No ei mitään. Ehkä ne on sitten, mä oon mennyt nyt tätä järven keskustaa, missä niinku pikkusen syvempää vettä. Pitää varmaan, tai syvää, 2 metriä maks. Mutta pitää varmaan seuraavaksi siirtyä vähän tuonne matalempaan tuonne penkalle tai lähemmäksi kaislikon reunaan tai jotain, jos ei tästä keskeltä nyt oikeasti löydy sitten pikkukalaa. Saa nähdä miten käy. Ei nyt ihan solkenaan tuu näitä syöttikaloja kuitenkaan. Joo, sinne se Tero seikkailee vähän niin kuin toiseen päähän järveen. Vei Kairan mennessä, niin me ei Santun kanssa saa tehdä uusia reikiä. Jep.
Jaha, katsotaanhan mitä pojat tuolla tuuma, kun mä menen esittelemään tätä mun hirmusaalista tältä mun 30 reiän kaidausreissulta. Toitko kassillisen särkeen? Mitä? Toitko kassillisen särkeen? Joo, siis suuri saapuminen saapuu. Wow! Me kannatti kaidaa 30 reikää. Hyvä. Me ollaan 3 onnistuttu saamaan, nyt saadaan 4. mappa sitten. Joo, mä lasken ne ongelmat tota kaukaa. Ihan hirveitä edistystä tuolla täälläkään päässä kyllä. Kun menin tänne toiseen päähän, tuolla on 2 semmoista heinäsaarta. Mä olin ihan varma, että niitten sitä ympäriltä tulisi niinku särkeä ja ahventa, jos pikkukalaa kertyy, niin ei sitten mitään. Mut se mitä mä meinasin tähän nyt niin seuraavaksi, niin mä otan ton morri hetki, kun tasuria mä käyn tuolta kaislikkoja ja sitten vähän varmaan tasuria heiluttavassa. Joo, ja miettii, että vois lyödä tulet kohta ja paistella makkarat tuossa pannuun. Niin vois kyllä. On kyllä häijyn kokoinen joo. Mikäs merkki? Mikä sitä suuri tää nyt niinku on? Mikä tuo? Rapaara tai taitaa olla. Niin se varmaan muuten on. Jaha. Mitähän sitten? Aika monta reikää on tullut tehtyä ja ei kaloja oikeastaan. Ja ei edes särkiä. Jaha, sikis sammu. Varmaan sitten ruokaa. Kohta lähtee vähän tuulen suojaa. Tänään syödään pinnasta poltettua sisältä kylmää makkaraa. Jos toi tuli vielä jaksa sen verran, että sais ne lihapiirakat lämpimäksi, niin olisi hyvä. Tämä ei ole nautittu. Maussuvoita. No mitä, eikö maistu? Jahas, lähtee seuraava Solo Expedition. Äijät jäi tohon samalle alueelle, missä oltiin aikaisemmin ja missä oli meillä toi, pidettiin eväsbreikki äsken ja määrymyä nyt tonne vähän mistä ihan niinku tultiin tänne jäälle. Siinä on tommonen ruopattu uoma. Mä toivon, että siinä olisi pikkusen reilummin vettä. Ja jos siinä on vettä, niin on iso todennäköisyys tälleen talviaikaa siellä olisi myös paljon kaloja. Niitä aletaan olla tässä niinku alueen suulla. Voisin mennä tuohon vähän pidemmälle, missä tuolla niinku vähän toi levenee tossa. Tosta jää vähän niinku lahukka tänne niinku vasemmalle puolelle. Nyt taidan tehdä siihen pari reikää ja jos siinä nyt olisi metrikin vettä jään alla, niin se voisi olla ihan potentiaalinen kalanpaikka. Ei muuta kuin sain 5 kiloisen hauen. No en oikeesti saanut, mutta menisin siirtää tosta ainakin yhden pipan tonne. Oliko se hyvä Tonne näköistä? saatan ottaa 2 trukkaa. Ihan. Oliko se vettä? No mä tein yhden reijän ja se on ainakin ihan ok. Niin kannattaa ainakin kokeilla, kun täältä nyt ei ainakaan ole tullut mitään. No ei oo tullut. Nyt on ihan sama vetää siihen 1-2 lupaa. Voihan me vetää all in ja otetaan ramppeet tästä vetoa ja Niin ei me kyllä siinäkään varmaan hävitä sinänsä, koska ei me... loppuun jääkö siihen sitten. Niin, koska siis enhän mä tiedä onko siellä kalaa. Joo. Mutta ainakin se eka renkä minkä tein, niin siinä ei ollut heinää ja siinä oli saman verran vettä mitä tässä. Oho. Joo, lähdetään sinne. Niin. Se olisi niinku se niin
niin mä niin näen ainakin sinne potentiaalia, koska jotakin meidän pitää muuttaa joka tapauksessa, kun tästä nyt ei ole mitään järkeä, että me pyjöttään tässä, missä ei tule kalaa. Tämä nyt on ihan ajan haaskausta. Ja sitten vaihtoehtoja sitten lähtee etsimään uusia paikkoja siellä. Nyt ainakin ekassa reiässä oli vettä. Niin mä ainakin menen sinne. No niin. Otetaan tästä rajut kyytiin ja mennään sinne. Joo, ollaan pahan lähempänä, sit jos todetaan, että sieltäkään ei tule mitään, niin ollaan taas ainakin lähempänä autoon. Jep. Lähdetään sitten kotiin, jos on ihan kuollutta sielläkin. No puoska, jää. Tää on vähän tänne päin. Kannattaa kokeilla Santosta jollain taas suurella vähän, että vetäisin melkein ihan tohon moottorikelkkauralle sen. Siinä on todennäköisesti syvin uoma. Varmaan tän puoleinen, siis tää. Voisin kuvitella, tässä menisi syvempi, että se on ruopattu varmaan tuolta penkan päältä talviaikaa. Niin se syvin uoma todennäköisesti menee tässä lähempänä. Me voitais laittaa ne riviin tähän silleen mahdollisimman etäälle toista. Me nähdään niinku kaikki suurin piirtein kerralla. Että niinku mahdollisimman iso harava tehdään. Ja se voisi olla siinä mutkassa jossakin yksi ja toinen siellä vähän mutkan takana. No mikä fiilis tästä alueesta? Vähän erinäköinen. Kyllä mä jotain semmoista uutta toivoa vähän nyt sain tästä, että siirrettiin vaan vaatiin. Mutta eikö tää kuitenkin vaikuta ihan silleen pätevältä? Tossa kuitenkin tarpeeksi vettä. Joo. Tässä on riittävästi vettä ja tää on vähän samantyyppinen mitä ollaan muissa paikoissa kalastettu ja ollaan saatu ihan hyvin haukia. Niin no. Kyllä tää on mun mielestä niin ehdottomasti kokeilemisen arvoinen. No ei ei tuolta avovedeltä ainakaan ei sitä tullut mitään. Ei tainnut tänään tulla kaloja. Täällä miehet rupes ottaa jo vähän lepiä. Joo. Tekee kyllä ihan hyvää välillä vähän pistää pitkäksi. Kyllä se voi olla, jos pidetään tässä pienet torkut ja siitä sitten ruvetaan varmaan purkaan kampeet. Ei tässä varmaan enää ihmettä kyllä tapaa. Se oli semmonen päivä. Tästä tulisi nopeammin uni kuin omassa sängyssä. Se on hyvin mahdollista.